Inter PSG-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi 1-0. Paikalla meillä täällä valmentajat molemmista joukkueista. Jari Oman PSG, John Allen Inter. Aloitetaan Jari, sinun kommenttisi ottelusta. No ensinnäkin täytyy sanoa, että oli hieno pelata aikaa kertaa tuollaisella niin tälle kaudelle tosi hyvällä nurmikentällä. Että se on aina niin jalkapallo näyttää hienolta tuollaisella kentällä, että kiva tänne aina tulla pelaamaan. Toiseksi tietenkin niin, mä oon hirveän ylpeä, meillä on näköjään tuolla kopissa, siellä on melkein kymmenkunta kaveria, jotka on jonkunnäköisissä, en tiedä ennen peliä, mutta nyt näyttää olevat, siellä on jotakin influenssaa pyörii tuossa, että siellä putoaa kaveri just toinenkin tuosta pois, että pitää olla hirveän varovainen vaan tuossa, että kun näin paljon pelejä, että miten siellä jo ennen peliä tipahti kolme ja nyt näköjään peliä aikana sitten tapahtui vielä lisää. Tosi haastava tilanne, mutta kuinka he sitten kuitenkin taisteli tuossa ja pelattiin ihan hyvä peli. Meillä on niin kuin pienenä mottona oli, että tänään ehkä pidetään palloa enemmän kuin Interia. Mä en tiedä tietenkään tilastoa, mutta näytti välillä sillä, että se tuntui ihan okolta. Et saatiin pyöritettyä laajalta toisella ja löydettiin välejä, mutta sitten tietenkin tuo viimeinen taas tuo kolmannes, niin siellä eka puolella saatiin muutamia laukaisuja, mutta toka puolella ei saatu kuin 1-2. Et siihen meidän pitää panostaa, mutta harmittaa tosi paljon tappio, mutta jotain hyvääkin. And John, your comments. Yeah, obviously when we played Kemi early in the season, I think this Kemi team has improved a lot. They had some very good players out there, they played some good football. But our main target this game was to try to tighten up our defense. We've let in too many goals so far this season. I think the team defended extremely well from the halfway line to our own box. We hardly give many chances. First half they had a couple of dangerous moments and hit the far post with one shot. And second half I don't remember them having any clear chances, maybe a half shot. So in defending side I can't ask for more from the team. One of the two things we need to improve on if we play like this, we have to be better when we break out and counter. We need to have more quality in passing out, bringing players into the game so we can hurt the opponents at the right time. But obviously, first game in charge, 3 points, home win. We have a good schedule at home in the next 3 or 4 matches. So this is a great start to go forward with. Yes, it was the first home win of the season and also the first time that you have won 2 times in a row in the league for over 2 years. So congratulations for that. Otetaan lehdistöltä kysymyksiä valmentajille. Yeah, for John, you said earlier that you don't want to change too much before this first game. Mm-hmm. But what about future? What things you want to change and how will you do it? Obviously, I've known the players, many of them for 2 years have been here and some have only joined this year. So it's like I am familiar with all the players in the team and the system that we played with Fab before. If there's things I need to change now, players' positions or maybe 1 or 2 things in the system according to who we play against, I'll speak with the staff, I'll speak with a couple of the captains and we'll discuss openly what's the best thing for the next game. I just want to take it one by one at the moment. Okay. It's so new for me, this head role position. Lisää kysymyksiä. Jos ei enempää kysymyksiä ole, niin kiitokset valmentajille, kiitokset lehdistöille. Seuraava kerran täällä